No niin, ei muuta kuin kuule aloitellaan. Sieltä tuli, Ferrari tuli semmoista kommenttia, että he ei kehtaa enää tehdä semmoista isoa julkistusta kuin viime vuonna, kun se meni niin reiselle sitten se itse kausi. Ja silleen, kyllä mä tosittain ymmärrän joo. Tää on lyhyt näköjään, mutta ei mitään, nyt mennään. Ai saamari. On valkoista paljon, joo, science. Ui vitsi mä tykkään noista numeroista. Come on! Täydellisiä aikaa, niinpä. Ui pelkkää punaista on tossa siivessäkin, etusiivessä, come on! Ja tässä on halo värjätty niinku pitäski olla. Oo vitsi noi viivat on siistit. Oo mitä? Sieltä tuli heti, että tylsä, mutta siis, oi vitsi, noi renkaat kaikki. Häh? Oi vitsi, tää on tyylikäs. Mitä? Wow. Wow. Vitsi, että on hieno. Ton näköiset on kuskien kisapuvut tänä vuonna. Ja matcha auto on täydellisesti. Niin sopivasti. Tää on vissiin toi, mikä VGV Play, mikä onkaan joku uusi sponsori. Sen takia tässä on tätä keltaisia ja valkoisia elementtejä nyt sit tänä vuonna. Vähän McDonald's-estetiikka. No eikä oo. Ei tässä mitään McDonald's-fiilistä kyllä tuu mun mielestä enää. Et se oli se musta, että niinku tää paita, mikä mulla on. Tää on McDonald's. Mut ei nää niinku uudet ei mun mielestä. Siis tää on siisti. Mä ymmärrän, että painojen takia ei voi laittaa, niin pitää sitä maalia karsia, ei voi pitää koko tätä edesosaa niin punaisena, mut kuitenkin, että ollaan yritetty, niin tästä iso plus. Ja koko nokka on värjätty niin kuin kuuluu. Ottakaa oppia muut firmat. Ja siis toi halo on siis vaan tästä suunnasta niin kuin värjätty. Et se ei ole, toisella puolella ei ole maaleja. Se on aika siisti. Ja sit kans tässä näkyy tää sama, mikä oli viime vuonnakin. Että kun tää on Leclerkin auto, niin täällä on valkoinen Monacon lipusto. Ja sit toi on musta toi T-kamera. Ja sit se on keltainen sitten tossa Saintsin autossa, niin matchaa oikein hyvin. Tää sivuprofiili on kyllä siisti. Nyt tässä on kyllä tässä on aika paljon väriä, mutta on tää niinku... Mä tykkään näistä renkaat on kyllä ehkä eniten niinku McDonald's-vibaa ehkä. Tästä mä tykkään kyllä sivuprofiilista todella paljon. Tää on erittäin onnistunut. Toi viiva tos kohtaa on vähän hassu. Että tän olisi ehkä voinut toteuttaa vähän eri lailla. Mä en tiedä miksi pitää tulla tähän alas, miksi se menee niinku tästä vaikka tonne eteen asti. Tai sitten taas ylhäältä, joo. Tää on ylhäältä todella siisti. Sivumuoto näyttää Red Bullilta. Onko näin? Katsotaas nyt vielä. Niin toi... Eiks toi lippa tuu tolleen ihan samanlailla? Tästä saan itseasiassa tää on niinku lähes... Joo, nyt kun sanot, niin tää on ihan suora kopio melkein tosta kuvakulmasta. Niin Red Bullin autosta ehdottomasti. Ja mä nyt haluan olettaa, että tää on se niitten oikee auto näissä kuvissa. Tää ei oo vaan mikään semmonen epämääräinen testiauto. Samoin itseasiassa toi on jännä, että toi on noin niin kaareva toi. En pääse yli siitä, miten hienot noi numerot on. No eikö? Siis... Vitsi ne on makeat jotenkin. Tästä kanssa kun katsoo, niin tää ei oo täysin valkoinen. Tää on joku semmonen off-white väritys, jos näin voi sanoa. Toi punainen halo on niin törkeen makea. Onkohan me saatu tänne vielä noin vertailukuvat viime vuoteen jo. Ai että mitkä parannukset. Niin siis no, mä unohdin, että noin renkaat oli niin kokonaan mustat kans viime vuonna. Käytännössä niinku joo, maalia on otettu pois, mutta maalia on otettu pois just oikeis kohtaa. Tuolla oli tolleen rumasti musta läikkä, se on otettu pois. Tää, just tää seva musta läikkä, tässä oli ihan törkeen ruma. Ja nyt se on niinku, käytännössä toi saman verran maali on otettu pois, mutta se on otettu tosta kohtaa pois, mistä sille ei ole väliin. Ja kans, että tää niin sanottu lippa, tai miskä tätä pitääkään kutsua, harja, sekin on tolleen värjätty toisin kuin täällä. Se oli vähän hassu, että se laski niin tosta kohtaa. Tää sivuprofiili näytti tosi hassulta just siinä. Vähän harmittaa, että mulla on tää viime vuoden tää ruma McDonald's-paita, että vitsi mun tekis kyllä mieli ostaa uusi, mutta en varmasti pysty enää ostaa. Ah niin mä edes muistan, että tossa ei ollut punaista ollenkaan, mutta tänä vuonna on, tossa takasiivessä. Oho, onko se vaan... Ei se on vaan maali, tää on paljon leveämpi tää keula tässä autossa tänä vuonna. Oho, aika hävytön ero. Niin itseasiassa toi itälle lippu on tuotu tonne. Tossa toi on todella siisti yksityiskohta. Siinä oli mun ensi fiilistä live-reaktio. Kerro kommenteissa, miten mieltä olit itse tästä autosta?